tulee viivalle Mikko Kaltevalle puolen vaihto. Vainio heittää luukulle, palo kiekko ja maali! JYP iskee maalin ja Julius Nättisen ensimmäinen maali syntyy sieltä! Laidalla Tuppurainen, Kaltema lähtee nousuun toiselta puolelta, sinne pelataan, loistava, oi! Mikä maali tulee lopulta, kuka mä muutaan kuin Julius Nättinen! Tämä nousee maalin kulmalle pelottavana ja eliko maalissa! Nättisen kautta Saipa päätyyn ja Tiekko maalin taakse. Hyvin tulee Nättinen riittämään. Pelaa keskustaa! Nyt on Tomasekilla paikka! Ja Tomasek tekee!
se pääsee Julius Nättinen. Kahden maalin mies täältä illat ottamaan kiekko Jani Tuppurainen. Huomauksesta kääntää luukulle Nättinen, sorkkii ja tekee kypärän teffon.